Joo, saa nähdä mitä tästä tulee. Kyllä siitä ihan hyvä tuu. Täällä olisi tarjouksessa Hardwire PDM. Luppapumppu sinne ja sitten otetaan toi säiliö. Tervetuloa uudelle videolle. Joo, morjesta. Taas pitkästä aikaa vähän videoja. Nyt aletaan siirtyä kohti rakentelukautta ja saatiin tänne tämmönenkin laiva. Joo, ihan ei alusta asti saatu otettu video siitä, kun oli tosiaan toi vuokreisen sen verran näppärä jätkä, että se kävi etukäteen jo päivällä hakemaan tänään. Ei saatu siitä hausta videoa, mutta siinä olisi vähän talvelle lisää projektia, johon on moottorikin jossain olemassa. Kyllä. Koitetaan siitä kanssa päästä pikkuhiljaa liikenteeseen, että auto on nyt ollut ajamattomana melkein vuoden. Että oli aikaisemmin 350 kasilla ja 4-vaihteisella manuaalilla. Laitetaan sinne nyt 6-litrainen LS-alumiinimoottori ja vähän turboa kylkeen ja 6-vaihteinen automaatti. Laitetaanko me sen vanha turbo sinne? Laitetaan. Toi mikä on tuo hyllyllä. Jäi ylimääräiseksi. Laitetaan me oikeasti se siihen? Laitetaan. Kyllä se alumiinimoottori varmaan 600 heppaa sietää, niin toi on minimit tuolle turbolle just se 600. Okei. Ja miten sä nyt meinaat siis, että kun täällähän on nyt tää näin, sit täällä on tää näin, niin sä olet sit multa vähän niinku salaa, vaikka eihän me olla pariskunta, ei sun tarvitse mulle kertoa kaikkea, mutta tuollahan on toi nostorinkin siis. Sä olit hommannut nostorinkin meille tänne. Joo, nyt oli tallimuutto tuli, niin tilat on kuitenkin rajalliset ja pitää mahtua tekemään. Niin kaikki tietää, että ei aina ole liikaa säädellä kalustoa, niin että se saisi ovi auki autosta. Nostetaan toinen auto nosturin ylös ja tehdään toistana kerrallaan. Mahutaan tässä kyllä jumppailemaan. Aika jees. Mutta totta kai Firebirdin ykkössijalla, että tehdään se nyt ensin valmiiksi. Joo. Tai täytyyhän varmaan tuo nosturi täytyy varmaan asentaa tuohon. No se täytyy jotenkin saada pystyä kyllä. Joo. Kun eihän tässä muuten ole sit vielä kaikki tilan vaan siitä. Kyllä. Ja on se kivempi panuukin sitten räplää, jos nostaa vaikka nosturia vähän ylös. On. Vaikka meillä onkin siis toi hytikkanosturi, mutta on se tollasella vähän parempi sitten. Joo. Ne oli katukumit oli muuten tulossa. Nyt tulee korkealla profiililla, saadaan sitä ylös. Meillä oli hirveä ongelma se auton mataluuden kanssa. Hyvä, ettei hajonnut laivaa ajaessa. Joo, Ruotsissahan otti muutaman kerran. Otti aika pahasti pohja kiinni. Muutaman kerran. Osui just moottorin öljypohja ja askin öljypohja. Askikin otti, molemmat otti, joo. Mutta mehän selvittiin siitä sitten onneksi, me ajettiin niillä katueturenkailla sitten, että saatiin sillä vähän ylöspäin sitä, ettei se nyt käy sen enempää mitään. Joo, se jeesas kyllä.
Mitä yllätyksiä teillä oikein on? Joulupukki Mitä on mulle ei oo saattanut kerrottu? käydä tuolla mun hallissa. Häh? Juu. Mitä? Siis jos mä nyt käsitin oikein, niin täällä oli jotain saatanan yllätyksiä vai? Onks tää nyt sit se joku ylläri vai? Joo. Punainen niinku joulupukki. Mikä? Joo. Nosturi vai? Eikö se on tommonen vaakatasos liikkuva, millä pystyy työntämään kaikkia juttuja. Joo, vaakatyönnin. Ja se pitäisi nyt saada tonne kans mahtumaan vai? Jep. Nyt kun oltais oltu fiksuja, niin vitsi jos oli työntämisen sinne. Ota hei se tohon lavalle toi pikappi takaisin ja... Totta, miksei tota eka laitettu? Hinaus ja nosturi saman katon alta. Kyllä. Ja vuokra. Kaikki. Aika hyvä vuokranantaja, jos verrataan edelliseen. Se on hyvä. Se on aina hyvä. Joo. Eli me saadaan nosturi. Joo. Eli rupeaa helpottua senkin saralta sitten hommat. Niin saa tilaa. Joo. Oikein se auto nostaa kattoon ja toista tehdä siinä alla. No niin, ja siellä on Jukalla myyntivaunussa. Mitä sulla on siellä? Täällä olisi tarjouksessa Hardwire PDM. Okei. Tämmöiseen nyt päädyttiin. Ja, no Jenkeistä tietysti katsottiin vähän niitä tupejuttuja, mitä isot pojat siellä tekee. Niin tuntuu, että ne tykkää Holle Dominaattorin kanssa jumppaa tätä boksia, niin lähdetään laittaa tommonen PDM tonne. Ei ole harmainta aavistustakaan, miten se tapahtuu, mutta tavoite olisi saada kaikki sähköt. Saatko sä sitten sieltä, onko sulla mitään mä kuvaan täältä. Se on ihan siellä boksissa vielä. Se on ihan siellä vielä. Mutta se on 25 laitetta pystyy ohjaamaan, niin tarkoitus olisi saada kaikki sinne nyt. Että siellä on auton valot ja puhaltimet ja töötit, vilkut, kaikki saadaan siitä toimia. Aika makea. Ja kunnon nappitaulukin. Joo. Mitä siellä on takana? Minkälainen se on? Se on ihan vaan Se pitää vetää kiinteästi kiinni johonkin kunnolla. DT-liittimellä. Ja... Onko se minkälaista painoa? Kuuluuko tää? No, mä en tiedä, kun sinne tulee sitten joku merkki tulee vielä siihen päälle. Ai. Täältä saat vähän nappuloita. Vähän eri tuntuma tässä napissa kuin mikä se on se Kiinaboksi, mikä on ollut nyt siinä se nappitaulu. Vähän eri tuntuma. No Kiinaboksihan säikäytti silloin kerran, kun siinä oli se starttinappi ja paino sen starttinappi. Auto vaan starttaa. Sitten joutuu alkaa juoksaa jo päävirta katkaisijalle, että mitä helvettiä tää tapahtuu. Sammus saatana. Joo. Mutta tätä lähdetään sitten tekemään ja tulee aika sähköjumppa nyt sitten taas sisällä, mutta ei se mitään, saadaan vähän fiksumpi tosta. Niin, saa nyt sähköjäkin vähän siivottua. Kyllä, ja turhaa pois ja sitten on ainakin hyvä. Tuolta auton peräpäästä saatiin napattua coiloverit irti ja niihin olisi tulossa nyt sitten erilaista jousta. Niin lähdetään kattoo. Ja sieltä säätöä tietysti täytyy tehdä, että meillä oli autolla vähän pyrkimyksiä mennä vinoon, niin lähdetään kaikki tuolta mittaa ja katsoa tarkasti uudelleen. Mutta otettiin tosiaan coiloverit tonne pöydälle ja vähän muuta. Sitten lähdetään kattoo mitä tehdään siinä. Vähän toinen vetari vähän tiputtaa öljyä päästä jostakin syystä. Niissä on vähän erikoiset ne laakerit, kun siellä on semmoinen laakeri, missä siinä laakerin koolin ulkokehällä on iso O-rengas. En tiedä, onko sitten paras ratkaisu. Ehkä me lyödään sinne akseliputkeen se semmoinen perinteinen Stefa, minkä läpi vetari työnnetään. Ei ainakaan vuoda. No, laittaa vaikka molemmat sitten. Mut joo, tommosin lähdetään katsomaan. Romuttaa noilta Latviasta, niin katsotaan mitä sieltä tuli. Pitäisi olla BMWn PVM-ohjattu pumppu, eli pystytään ekusta säätämään pumpun nopeutta semmoisiksi kun halutaan, vaikka lämpötilan mukaan tai mitä ikinä. En tiedä mikä siinä on. Se kannattaa tehdä, mutta otetaan selvää ja kysellään taas. En ole tämmöistä kapistustikin nähnyt, niin katsotaan mitä sieltä tulee. Ainakin on kevyt kyllä. Okei.
Hyvät kiinnikkeet kumeille. Tulo ja lähtö. Tää on niinku, en mä katsoin eka, että onko se jenga, mutta se on siis se on vaan letku lemmarille. Siihen ehkä hitsataan AN-liittimet päähän, koska meillä sieltä watermanifoldista tulee lähteä AN-liittimillä, niin varmaan vedetään letkuille. 4-napainen liitin. Keksitään niille käyttö. Plussa, maa ja PVM, mikä on 4. Ne siitä löytyy. Mutta semmonen kapistus. Hyvältä näyttää. Ja kevyt. Pystyy sijoittamaan mihin vaan. Käydään katsoa konehuoneeseen, mihin se mahtuu. No se on kyllä niin snadi, että sehän sopii ihan mihin vaan. Esimerkiksi. Joo. Ei mitään. Jatketaan siitä ideointiin. Saatiin auto jo pukeille ja viimeisen burniksen jälkeen. Juhlistos otettiin pikku burnikset vielä pihalle ja saatiin ajettua nuo katurenkaat loppuun, kun niihin pitää vaihtaa korkeampi profiili, että olisi pikkasen korkeampi toi auto. Mutta kamojen tilauksella homma lähtee liikkeelle ja nyt saatiin sit jotakin tulee. Mitä me saatiin? Saranat lähti tulee, turvavyöt tulee, etuiskarit tulee, jouset tulee, taakke, erilaiset, NTK Lambda. Laitetaan sen turpon jälkeen 1 lisää, niin tulee se. Vesipumppu saatiin tilattua. Watermanifoldi siihen vanhan vesipumpun tilalle, että saa siihen noin lähdöt. Vähän vielä sälää, mutta tosta se lähtee kausi liikkeelle, kun saa kaikki tilattua. Ja on nyt tavoitteet jouluun mennessä kaikki rommut olisi tässä ja kerkee siihen mennessä sitten vähän valmistella. Ja onhan meillä sitten tekemistä, kun lähdetään sitten tosiaan toi turpoa asentaa, niin joudutaan kuitenkin lähteä nyt pakosarjoja muokkailemaan, niin päästään siitä kyllä hyvin käyntiin. Tuo oikeastaan tämän viikonlopun prokkis, niin pitää saada silleen säilöön, että jos ei tarvitsisi bensavehkeet purkaa pois, niin tyhjennetään metanolitankki ja E8 Femma-tankki ja sitten laitetaan pienkonepensaa molempiin ja pyöritetään sen verran konetta, että suuttimet ja kaikki on sitten täynnä sitä, niin se ainakin säilyy. Niin ei käy taas hassusti. On niitä suuttimia pesty joka vuosi useampaa kertaa, niin koitetaan välttää. Otettiin ihan Madein puilopentsat, niin se ainakin säilyy hyvin toiminut moottorissa, hoissa ruohonleikkureissa, niin miksei se nyt tässäkin ruohonleikkurissa toimisi. Ja sitten päästään samalla testaa, sitten meillä on Made in China-malli. Tämä on niinku pattereilla toimiva polttoainepumppu. Ja katsotaan, annan palautteet samalla, miten se toimii. Jos toi olisi helppo tapa siirtää. Ei varmaan nyt metanolikäytössä ole mikään lopullinen ratkaisu ja 10 vuoden homma, mutta ei hinta päätä huimaa, niin täytyy kokeilla, niin ei tarvitse käsipumpuilla pumppailla. Ja sitten itse asiassa tuossa on tupareissa Tipiltä tuli taulu. Siinä on kyllä meidän biggest fan. Ja tää on Tipi sulle. Kiitos. Ihan mahtava juttu. Oli tosi makea homma. Varmasti löytyy paikka tallin seinältä. Lähdetään tankkien tyhjennykseen. Katsotaan, miten se Kiinan mallin vehkeellä hoituu. Täytyy sanoa, että ei se maailman nopein ollut, mutta oli se kyllä riittävän nopea. Että kyllä tuommoinen 20 litran siirto, niin mitä tuossa nyt pari minsaa. Sitten, no joo, mitä tuommoinen pattereilla se kestää, niin toinen juttu, että saaks niitä koko ajan siihen vaihtaa. Mutta kyllä mä niinku antaisin niinku kuitenkin positiivisen puolelle palautteet tästä. Letku on tämmöistä jäykkää Kiinan paskaa. Tää on niinku kyllä
Ei ole varmaan pitkäikäistä. Jos litistyy johonkin, niin menee saman tien halki. Tämä on tämmöistä kovaa ämpärimuovi. Mutta näillä kokemuksilla niin on hintansa väärti. Racing Hearts suosittelee kiinalaista bensan siirintiä. Ei mitään, mä seuraavaksi täytyy käytellä. Käyttelen sitä pikkasen tai jos se ei lähde käyntiin, niin pyörittelen nyt ainakin. Niin saadaan menee nuo pienkonepensat kaikille suuttimille ja bensapumput täyteen ja noin. Niin säästyy sitten turhilta murheilta ensi keväänä. Kun ei ole nyt mitään yhtäkään syytä avata polttoainejärjestelmää, niin ei lähdetä turhaa purkaan. Niin koitetaan tämmöistä säilömistä tänä vuonna. Jes, nyt meillä on siellä vehkeet valmiina säilytykseen. Sitten lähdetään purkaa. Lähdetään ottaa sieltä syyläriin ja välijäähy jää kokonaan pois. Niin tyhjennetään jäähyjärjestelmä ja syyläri pois, putket pois. Sitten saadaan turpa pois ja päästään asentaa. Siitä se lähtee purkuhommat käyntiin. Noin, saatiin siitä syyläri ja välijäähy pois ja ahdin ja pakosarjat ja hukkikset. Nyt olisi keula tyhjää täynnä. Siitä sitten lähdetään eteneen. Vesipumppu meidän täytyy purkaa pois. Vanha ahdin oli noin lähellä. Siihen oli vähän tehty jopa tilaa. Se oli ihan hiusmahtu väliin. Nyt sommitellaan ahdin uudelleen ja ei tule enää välijäähdyntä, niin saadaan suora putki sitten ahtimella timusarjaan. Niin vähän yksinkertaistuu systeemi. Mutta lähdetään siitä purkaa lisää, niin homma etenee. Joo, sit läks loputkin purkuun. Niin läks vesipumppu ja laturi irti ja vesipumpun tilalle tulee semmonen water manifoldi, missä on niinku sit AN-liittimillä lähdöt vaan sivuille ja pystyy valita mistä kohti ne lähtee. Saadaan toi isompi turpa mahtuu tuohon jotenkin suht keskelle. Mut lähdetään siitä sommittelemaan, tekee pakosarjaa ja turpa paikalleen ja sit vesilinjat ja sit tulee se PVM-ohjattu vesipumppu, niin haetaan sille sit mesto jostain tosta sivusta. Mut kyllä se tosta lähtee, niin purku meni ihan jeesi. Ei pahrasti. Purkaminen on aina niin nopeeta, mutta siitä alkaa haasteet. Kallistuksen vakaajasta pitäisi kans hankkiutua nyt eroon. Siitä ei ole mitään hyötyä tuossa kiihdyttämisessä enemmän kuin haittaa. Niin. Meillä on ollut muutenkin vähän pakoputkista tiellä ja muuta, kun meillä oli tosi tiivistä oli tossa päällä. Nyt me hankkiudutaan siitä eroon, että täytyy sit vakautua jotain ja iisisti, että ei lähdetä leikkiin mitään pitkiä sivuliippejä ilman vakaajaa enää. Ei ole tietysti tarkoituksenmukaistakaan. Joo, jos on nyt oikein ymmärtänyt, niin se vakaaja lähinnä hidastaa 60 feettiä. Jotenkin se keulimiseen liittyy. Miten se auto käyttäytyy. Se viisaammat kertoo. Sieltä läks ja nyt on kivasti rakentelutilaa sitten hukkiksille ja muuta, niin selkeämpi. No, aika järeä vakaaja Firebirdis. Aikansa hurja ralliauto. Nyt olisi ensimmäiset sovittelut vähän se ihan draftimeininki.
syylläri vinoo ja vaatii paljon tekemistä, että sen nyt tonne voi saada edes, mutta sitten olisi hyvät tilat ja ahtimelta saisi suoraan painepuolen tohon tehtyä kaasuläppää ja sit jäisi vielä tänne jäisi vielä pakoputkihommiinkin. Ehkä tilaa. Ei ne nyt sinne ihan itsestään mene, mutta hyvältä näyttää. Kyllä se siitä etenee.